I will recite the original by Ano Leno for your keepsake. Aatos lentävi, aivot takoon, veri paksuna päähän takoon, ovella sylvestä ottaa. Varon vielä, oi vanha vuos, tuulet niin vinhasti vinkuu, joudu en vielä sua seuraamaan. Vanhus ovella nyökkää vaan, saat elää, syksystä joulua. Viivy, viivy, oi vanha vuos, päre pistissä sammuu. Niin täysi on sydämeni, sen tahtoisin antaa mä kansalleni. En vielä jouda mä kuoloon. Hetket rientävi, kello lyö. Tuulet niin vinhasti vinkuu. Onko jo keskiyö? Päätä lapsi, nyt päivästyö. Jo aamun tähtöset tuikkii. Vielä hetki, oi vanha vuosi, päre pihtissä sammuu. Kannel heikosti helkähtää, kääntyi ovella harmaata. Loppui laulajan vuosi. Minne viet mua, vanha vuosi, tuulet nyt lauhasti tuoksuu. Minä niin pelkään ja vapisen. Rauhoitu rakas lapsonen, ovella taivaan jo ollaan. Astuvi sisähän vanha vuos, taivaan kynttilät loista. Saattavi laulajan luojan luo. Tässä pojan mä pienen tuon, joka eli vain syksystä jouluun. Virkkavi Herra Jumala, tuulet nyt lauhasti tuoksuu. Etkö kesää se nähnytkään? Näin vain syksyn ja talven sään laulajan vavisten vastaan. Kyyneltyy silmä Jumalan, taivaan kynttilät loista. Siis suvi sun olkohon ikuinen, nyt virka poikanen, poloinen. Ken olet ja mistä sä tulet? Laulaja olemme laadultain, tuulet nyt lauhasti tuoksuu. Tulen tähtäsistä ne pienistä, niin nimi on maa, mihin kuolitse. Kurjuuteen kuolin ja nälkään. Vihastuu Herra Jumala, taivaan kynttilät sammuu. Sano kansas, niin kostan mä kuolosi sun. Ei, ei, hyvä, kuuli on kansani mun. Et sille saa sinä kostaa. Mut hiukan hillitse viimoja. Ne liian vinhasti vinkuu mun maani armahan aukoilla. Suottaistaa päiväsi Suomen soilla. Näin laulaa ja puskassa huuta. Hyvinen hyvä Jumala, taivaan kynttilät loistaa. Voi oikein olla. Ehkoitin mä sun kansaasi liiaksi tuulilla. Taas kukat kummille nouskoon.